Las cobras de gato. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! Tu pitää päätä. Haku. No. Kyllä tulee miinustreppiä cheateristä sulle. I smoke mid dog. Okei. Or maybe no. Mitä vittua, löysikö se 5 euroa? Kukristain! Eiku mä kiipi? Mitä? Ei suu sinne! Ai jes, se oli hyppyshotti! Mitäs snappi? Vaik! Ai vittu! Ää vittu! Bro, shut the fuck up, you fucking little kid. Shut the fuck up. Nice. Very nice. Yes, very nice. Very nice. Oh, thank you for the auto. The pump. I'm wrong. I'm wrong. I'm wrong. Tää mä tavan tuosta. Oi! Ei! Tänne siellä! Tänne siellä! Oh, so kiinti! I can't Läpi! Paran. Oi vit! Läpi. Nice shot! Älä opeta itseäsi. Vii. Vittu! Ei vitu shotta! Vittu. Vittu.